Suoraan. Vitu hiljaa. Vähän tänne päin. Suoraan. Tätä kimpeen pitkin lenkkaa. Nyt. Niillä ota tuohon kimpeen, mutta lekkää kiinni. Tää tuo liian korkea. Tuli tajamiehelle suorituspainetta ihan kohti. Tuohon pitää nostaa. Ota vähän tänne päin. Siitä suoraan pyörät. Just. Joo. Vieläkin vähän tänne. Perämurikka on kiveä vasten tuolla, kato. Nyt suoraan. Mitenhän tuo kivi perään takapäin? Noin. Tuli.